No niin, tässä on nyt yksi Axilow-tabletti sekoitettu pieneen vesitilkkaan. Sitten siihen laitetaan vähän Lidlin herkkutikkua tällä tavalla näin. Ja möyhjetään se tänne näin ihan tällaiseksi möyhjöksi. Taisi tulla pikkusen liikaa nestettä, mutta ei se haittaa, kyllä se tässä möyhjää. Ja sitten kun lusikalla ei saa, niin sitten voi tehdä niin, että laittaa sormilla siitä tämmöisen paakun. Näin. Ja vielä huolehtii, että kaikki nämä lääketahnat tulee siihen paakkuun mahdollisimman hyvin. Nyt siinä on tämmönen superherkku. Tällainen esimerkiksi. Ja nyt täällä on yksi innokas matolääkkeen syöjä. Odottaa malttamattomana. Tulepas syömään sun herkku.